Nyt, no niin, hyvät naiset ja herrat, tervetuloa jälleen luontoretkelle. Tällä kertaa olemme tutustumassa valkovuokkoihin. Hyvät rakkaat ystävät, tässä me näemme valkovuokon. Tämä on valkoinen. Ja näitä kasvaa paljon kesällä, varsinkin keväällä, alkukeväällä. Tosin jotkut harvat valkovuokot kasvavat tosi kesällä. Näitä kasvaa paljon. Täällä on paljon valkovuokkoja ruohikon keskellä. Ja toukokuun toisena sunnuntaina joukolla Suomen kansa kerää näitä äidille. Tässä valkovuokossa on 1, 2, 3, 4, 5 lehteä, terälehteä. Ja sitten tässä on, oho, se putosi. Tässä on yhdistettynä sitten taas apila. Nyt te katsojat mietitte, mikähän kukka tämä oikeasti on, mutta minä voin vakuuttaa, minä olen Suomen Luontoliiton valkokukka asiantuntija. Ja tällä kertaa tapaamme jälleen seuraavan kerran keittiömerkeissä. Ja silloin minä näytän teille, miten kahvia keitetään. Sillä kahvi on suomalaisen ihmisen parasta eliksiiriä ennen kuin hän lähtee aamulla töihin. No niin, hyvää päivänjatkoa teille kaikille ja riemukasta kesää. Hei!